No niin, hyvää iltaa ja lauantai-iltaa ja meillä oli tässä ollut vähän semmoista pientä juhlintaa tässä ja tuossa vähän matkan päässä ja tällaista. Ja mä tulin tähän justiin katseleen Brasilia-Chile-peliä ja alkoi 7 jälkeen ja Brasilia johtaa 1-0. Yes, ja mennään sitten kattoon tunnelmia ja laitetaan tää sitten Vimeoon, ettei tuu sitten YouTubesta sanomista, niin Vimeosta tää laitetaan sinne ja mä ilmoittelen, mistä nyt sitten linkkiä, niin mennään kattoon tunnelmia, laitetaan tää Vimeoon sitten. Joo, täällä meillä tunnelmaa on. Pelataan kovaa, sen saa siinä Neymar toivottavasti jälleen. Siellä on 1-0. Jälkeen puoli tuntia kohta menty. Ja Brasilia kiinni paikassa 8 parhaan joukkoon. Yes, Brassi. Täällä sitä katsellaan jalkapallopeliä ja otetaan karhua ja tossa mä jo vähän salattia söin. Salattia ja ois ollut perunaa ja lihaa, mutta mä en ottanut lihaa ja kahvit oli ja kakkua ja sitten käydään nopeasti niin tossa mä oon ainakin jo vetänyt 4 tällaista juonut tossa tänään ja Ale Kokkia näitä 4 vetänyt kohta, mä oon näitä on vielä 2 kun mä juon, niin mä oon sixpackin niitä kohta vetänyt. Mä vedän 2 karhua naamariin ja noi oluet tossa naamariin ja tunnelma täällä on korkealla. Brassi ja tunnelma on korkealla, että jos Brasilia voittaa, niin vähän kyllä juhlitaan perkele. Saapari, nyt niillä menee hyvin ja se oli kyllä hieno se Reimarin kulma. Kulmasta syöt sinne ja sieltä yksi jätkä puskula ja toinen sitten laittoi sisään. Ai. Ota se nyt sieltä, ota se. Ei tollasia. 7. kerrokseen. Kapteenina on kädessään toppari. Ja TV:nä meillä täällä toimii Thompson TV, eli mä jatkan tästä tätä pelin katselemista ja toivottavasti Brasilia vie voiton. Ei oo kun 31 minuuttia, kohta 32 minuuttia ensimmäistä puolen aikaa pelattu. Ei sen muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tähän. Saatana. Perkele, Chile. Saatanan Chile, jumalauta. Perkeleen Brassit, ei jumalautia syöttöjä, ei persemmi. Mikä? Tostako se tuli? Ai. Just kun mä pääsin hehkuttaa nyt tää perkele. Tän Brassit johtaa niin saatanan Chile. Ei mulla muuta kuin vituttaa tää Chilen maali, mutta ei muuta kuin hyvää lauantai-iltaa Vimeon katselijat, että nyt tää voidaan laittaa Vimeoon tunnelmia jalkapallopelistä, että perkele, kun Brassit tehkää maalia, ei mulla sen kummempaa, että vähän nyt vittu otti vähän toi maali vituttaa, mutta perkele, ei mulla sen kummempaa, niin kyllä se tästä. Jatketaan täältä ja toivottavasti se Brasilia nyt voittaa. Brassit voittoon. Mä otan täältä karhua naamariin, että kun vituttaa toi maali. Perkele. Sähläystä, ei tollain sählätä. Jos johdetaan, niin silloin ei sählätä saatana. Taas näyttää, että Chile tulee ja saatana, se on kuin ruotsalaiset perkele, mutta ei, tästä ei tule mitään, ei muuta muuta. Näihin lauantai-illan tunnelmiin ja täältä.